No niin, ja jatketaan seminaarin kulkua. Nyt päästään hieman työkalupuolelle ja toteutuneeseen, mutta myöskin tällä hetkellä vielä meneillään oleviin juurikin alkaneisiin hankkeisiin tässä seuraavassa neljässä esityksessä. Eli rakennetun ympäristön tietoalueen käsitekokonaisuus ja erityisesti siinä myöskin työvälineiden käyttö. Mikael af Hellström, ole hyvä. Kiitoksia. Joo, aamupäivää munkin puolesta. Eli Mikael Hellström, kotipäisenä virallisesti verohallinto, mutta täällä edustan ensisijaisesti valtiovarainministeriön YTI-hanketta, joka on vielä tämän vuoden pystyssä. Yhteinen tiedon hallinta. Siinä yhteydessä on laadittu tämmöistä menetelmää yhteisten tietomääritysten tekemiselle ja myös välineistöä, joka tukee tätä menetelmää. Kyse on siis semanttisesta yhteentoimivuudesta, eli siitä, että julkisessa hallinnossa etenkin toiminnan edustajat pystyvät keskenään muodostamaan tietomäärityksiä, jotka sitten auttavat tässä yhteentoimivuudessa. Tämä on siis toiminnan edustajien hyödyntämä menetelmä, ei niinkään tekniikkaa, vaan nämä tietomääritykset on kuvauksia siitä, minkälaisia tietoja meillä on käytössä omassa toiminnassamme, siellä omassa organisaatiossa, mitä tietovarantoja meillä on, mitä tietoja voidaan tarjota ulospäin, mitä tietoja tarvitaan muualta. Ja näiden määritysten perusteella sitten voidaan ryhtyä toteuttamaan teknisiä toteutuksia, eli rajapintakuvauksia ja muita. Joten muistakaa, että tämä on ihan bisneskeskeistä tämä työ. Lyhyesti yhteentoimivuusmenetelmästä, eli se, mikä tämä menetelmä siellä taustalla on, miten näitä määrityksiä laaditaan. Kaikki pohjautuu oikeastaan pitkälti tämmöisiin terminologisiin sanastoihin, eli määritteleviin sanastoihin, jossa näitä käsitteitä määritellään, valitaan niille termejä ja kerrotaan, mistä on kyse eksaktisti suhteessa myös toisiin käsitteisiin. Ja näitä sanastoja sitten hyödynnetään tämän menetelmän mukaisesti ja tässä välineistössä sillä tavalla, että laaditaan sitten siitä omasta tietotarpeesta tai tietovarannosta tai siitä tietomäärä sanomasta, jonka haluaisi välittää muille, niin laaditaan tämmöinen kuvaus, joka perustuu näihin tietokomponentteihin, eli tietomallinnuksesta tuttuihin luokkiin ja niiden ominaisuuksiin, eli attribuutteihin ja assosiaatioihin. Jos meillä on tarve kertoa, että jonkun tämmöisen luokan ominaisuus, sillä on joku arvoluettelo, jota pitäisi käyttää, niin voidaan laatia myös sitten sanastopohjaisesti koodistoja, eli koodiarvoja näille ominaisuuksille, joita luokille annetaan. Loppupeleissä sitten tämä vihreä laatikko on oikeastaan kaikkein tärkein tässä, eli semmoinen konkreettinen yksittäisen organisaation, yksikön, liiketoiminnan, edustajan, oikeastaan kenen tahansa tekemä lopullinen määritys siitä, mitä tietoja joko esimerkiksi on tarjolla ulospäin muille toimijoille, tai mitä tietoja kyseinen toimija kaipaa. Eli soveltamisprofiili, niin sanottu application profile, joka siis hyödyntää näitä tietokomponentteja, koodistoja, ja taustalla on koko ajan ne sanastot, joihin tämä koko homma perustuu. Otetaan konkreettinen esimerkki, ei rakennetun ympäristön alueelta, vaan ihan yleisesti julkisesta hallinnosta. Tässä näkyy tietokomponentti, sen luokka ja sen ominaisuudet, eli kaikille varmaan tuttu ilmiö, henkilö. Henkilö on siis valittu luokaksi, jolle voidaan antaa sitten erilaisia attribuutteja. Tässä voisi esimerkiksi olla jonkun organisaation asiakastietorekisterin kuvaus, eli mitä tietoja henkilöstä kerätään. Aika paljon kyllä itse asiassa tässä tapauksessa. Sitten on attribuutteja, nimet, henkilötunnus, äidinkieli niin päin pois. Sitten voidaan mallintaa asioita myös niin, että jokin tämmöinen ominaisuus tälle henkilölle onkin assosiaatio toiseen luokkaan. Esimerkiksi yhteystiedot halutaan käyttää luokkana, joka on uudelleen käytettävissä muissa yhteyksissä. Ja yhteystiedoihin esimerkiksi liitettynä puhelinnumero, sähköpostiosoite, pankkiyhteystieto. Kaikki edelleen ihan tekstipohjaisesti, siis liiketoiminnallisesti määriteltynä, ei mennä tekniikkaan, ei ryhdytä miettimään kardinaliteetteja tai muita tämmöisiä asioita. Koodiarvoesimerkki, tuolta löytyy aika monta tuolta henkilöstä, jotka voisi olla koodistoja, niiden arvot, siviilisääty esimerkkinä vaikkapa, eli siellä taustalla voisi olla siviilisääty koodisto, jonne annetaan ne sallitut arvot sille siviilisäätyominaisuudelle.
mitä ne sitten ovatkaan, leski, rekisteröity parisuhde, avioliitto ja niin päin pois. Ja koko ajan taustalla sitten tämä sanastoasia, joka on kummittelee. Eli kaikki nämä tietokomponentteissa esiintyvät asiat, luokat, attribuutit, assosiaatiot, koodiston arvot, kaikille niille voidaan määritellä taustalla olevassa sanastossa, tämmöisessä määrittelevässä sanastossa tarkka eksakti merkitys sille, että mistä on kyse. Ja silloin nämä on uudelleen käytettäviä myös sillä tavalla, että koska kaikki tämän välineistön avulla tuotettavat määritykset ovat linkitettyä dataa, niin voidaan linkittää ristiin ja rastiin eri sanastoista eri komponenttikirjastoihin ja sitä kautta eri soveltamisprofiileihin. Kohta nähdään, miten tämä tapahtuu. Rakennetun ympäristön osalta, meillä on siis kolme välineistöä. Meillä on tietomallivälineistö, jolla tehdään näitä tietokomponentteja ja sitten niitä soveltamisprofiileja. Ja sitten on myös koodistoja varten oma välineensä ja sanastoja varten oma editorinsa työkalu. Katsotaan vähän, mitä rakennetun ympäristön tietoalueella on tällä hetkellä laadittu. Eli tämä tietomääritystyö, koska tämä on julkishallinnon yhteistä, niin tämä on todellakin rajattu sillä tavalla, että meillä on tämmöisiä tietoalueita, uusi termi. Tarkoittaa lähinnä sitä, että ei mennä hallinnonalakohtaisesti tai organisaatiokohtaisesti, eli ei per ministeriö, vaan enemmänkin mitkä tiedot liittyy olennaisesti toisiinsa. Ja silloin on palveluluotituksen pohjalta valittu tämmöinen jaottelu, jossa rakennettu ympäristö muodostaa yhden kokonaisuuden. Rakennetun ympäristön tietokomponenttikirjasto on se keskeinen asia, jota tässä kootaan ympäristöministeriön johdolla, mutta sinne tulee kyllä myös muita sisällöntuottajia, koska todellakaan ei ole pelkästään hallinnon alakohtaista, vaan naapuri, niin sanotusti naapuriministeriötkin pääsevät mukaan ja muut toimijat. Tänne luotellaan ne käytetyt sanastot, joita hyödynnetään näissä komponenttikirjastoissa, ja sitten myös koodistoja, kun niitä ryhdytään laatimaan, niin niitä lisätään tänne. Kaikki se, mitä näette tässä, on vielä aika lailla luonnosasteella, eli älkää hämmentykö. Jos asiat näyttää vielä, siellä ei ole kovinkaan paljon tavaraa, mutta tännehän pääsee siis katsomaan ihan vapaasti, eli tietomallit.suomi.fi on tämänkin osoite. Tältä näyttää tällä hetkellä tietokomponenttikirjastossa. Välineistö on rakennettu sillä tavalla, että siellä on koko ajan tämmöinen graafinen visuaalinen näkymä ja sitten myös ihan tekstipohjaisesti nämä tietokomponenttien luokat, attribuutit, assosiaatiot, niitä pääsee selailemaan ja itse sitten, jos on oikeutettu tätä käyttämään välineistöä, niin pääsee niitä laatimaan. Täällä on yksi aika hyvä ja tämmöinen niin kuin ominaisuus, josta nähdään, miten tämä yhteiskäyttöisyys ja yhteen toimivuus hallinnonalojen eli tietoalojen yli toimii tässäkin yhteydessä. Ollaan rakennetun ympäristön tietokomponenttikirjastossa. Painoin tuolta ylhäältä nappia, joka vaihtoi tämän näkymän tämmöiseksi tunnusnäkymäksi, eli nämä yksittäisten tietoalueiden mini-avaruudet tulevat tässä näkyviin. Eli meillä on RAC, on tämä rakennettu ympäristö. Ja vaikka ollaan rakennetun ympäristön tietokomponenttikirjastossa, niin täällä ei ole pelkästään kyseisen tietoalueen määrityksiä, vaan täällä on lainattu myös julkisen hallinnon yhteisistä. Eli ei olla keksitty esimerkiksi henkilöä ja organisaatioa uusiksi, vaan on lainattu ne tänne näin sellaisenaan. Ja sitten tuolta keltaisella löytyy jopa tämmöisestä tiedonhallinnan komponenttikirjastosta löytyy muutama ominaisuus, jotka on lainattu tuonne maankäyttöpäätöksen ominaisuudeksi. Eli linkitetyn datan periaatteiden mukaan ei keksitä pyörää uudelleen, vaan katsotaan, mistä semmoinen voisi löytyä, mitä tarvitaan siihen oman pyörän laatimiseen. Taustalla on koko ajan siis sanasto. Se näkyy välineistössä sillä tavalla, että jokaisessa tämmöisessä tietomäärityksessä niin meiltä löytyy koodistopuolelta ja myös täältä komponenttipuolelta sininen graafinen laatikko, jossa on aina sitten maininta siitä, mikä sanaston käsite, mistä sanastosta on lainattu jokin käsite, jota sitten hyödynnetään tässä. Eli maankäyttöpäätös on tässä luokka, ja sillä on ominaisuuksia, mutta mikä on maankäyttöpäätös, se on taas määritelty erikseen rakennetun ympäristön sanastossa. Sanastoista pari sanaa. Rakennetun ympäristön tietoalueella on jo ilmaantunut muutama sanasto. Nämä on kahta eri tyyppiä. Meillä on niin sanottuja harmonisoimattomia sanastoja, jotka ei ole vielä läpikäyneet tämmöistä menetelmän mukaista tsekkausta. Eli tarkoittaa, että on tehty hyvää tavaraa jossain kontekstissa, projektissa tai organisaatiossa tai jopa poikkihallinnollisesti, kuten esimerkiksi Kira-sanasto 1.0.
se on tuotu tänne sellaisenaan, mutta sieltä sitten voidaan lainata asioita, kuten esimerkiksi se äsken mainittu kiinteistöhän löytyy molemmat vaihtoehdot siitä, eli siellä on kaksi kiinteistökäsitettä. Jotta me päästään sitten semmoiseen yhteiseen tilaan, jossa meillä on todellakin sen tietoalueen, sanotaanko harmonisoidut ja valitsemat, puhutaan vaikka virallisesta käsitteestä, niin meillä on oma rakennetun ympäristön sanasto, jonne nostetaan sitten tietoalueen vastaavien henkilöiden toimesta yksittäisiä käsitteitä eri sanastoista. Esimerkkinä vaikkapa nyt, kun tuolla on muutama harmonisoimaton sanasto, on se KIRA, ja sitten löytyy asemakaavasanasto, niin näistä jo löytyy pari termiä, jotka poikkeaa toisistaan. Esimerkiksi tontti on määritelty eri tavalla näissä kahdessa sanastossa, jolloin tämän Y-menetelmän tehtävänä on sitten tuottaa se sovittu yhteinen, että kumpaa näistä käytetään vai käytetäänkö jotain kolmatta määritelmää siitä tontista. Sitten hypätään takaisin tänne tietomallipuolelle ja katsotaan vielä sitä koodistoasiaa. Eli meillä on tässä, mikä näkyy, on maankäyttö. Tuolta vasemmalta näkyy, että maankäyttöpäätösniminen luokka, jolla on ominaisuuksia. Ollaan avattu tämmöinen maankäyttöpäätöslaji-ominaisuus. Siinä on sen metatietoja. Yksi metatieto on, että jos haluttaisiin siihen maankäyttöpäätöslajiin liittää jokin koodisto, eli mitkä on ne sallitut arvot tämmöiselle maankäyttöpäätökselle, niin meillä on koodistomahdollisuus, jos koodisto löytyy, ja löytyyhän sieltä tämmöinen lista suoraan, eli nämä on todellakin linkitettävää dataa, sillä koodistollakin on oma urinsa, eli kaikki asiat, jotka tänne määritellään, niillä on kiinteä pysyvä tunnus, jota voidaan sitten hyödyntää. Ja koodistopuolella näyttää tältä. Rakennetun ympäristön koodistoja on aika paljon, ja se johtuu siitä, että väestötietojärjestelmästä on rakennus- ja huoneistorekisteristä tuotu sellaisenaan jo olemassa olevia koodistoja. Ne ovat tietysti luonteeltaan niin sanotusti harmonisoimattomia, eli niitä ei ole vielä käyty läpi, mutta tämä lisää tätä läpinäkyvyyttä, kun yhteen samaan paikkaan tuodaan eri määrityksiä, niin voidaan nähdä, että ahaa, VTI:ssä asiat on sanottu näin, ja jossain muualla ne on sanottu toisella tavalla, että mitenköhän tämä asia oikeasti sitten on. Eli maankäyttöpäätöslajikoodisto näyttää tuolta. Nämä on aika suppeita nämä rakennetun ympäristön koodistot. Jos haluatte nähdä vähän laajempaa koodistomateriaalia, niin voitte tarkistaa vaikkapa tämmöisen kuin ammattinimikkeet TE-palvelut löytyy myös tuolta. Eli tuhansiakin koodistoja ja hierarkisia koodistoja voidaan tänne helposti tallentaa. Ja sitten se itse pihvi, eli mihin pyritään. Vaikka meillä on tietokomponenttikirjastoja valmiina, niin nehän on vasta niitä Lego-laatikkoita, Lego-palikkalaatikoita, joista otetaan Lego-palikoita ja tehdään sitä omaa kuvausta jostain tietystä asiasta. Eli tässä on muutama esimerkki, on jo tehty, vähän hahmoteltu asunto-osakerekisterin soveltamisprofiilia. Sitten on kaava, eli erilaisten kaavatyyppien tietosisällön kuvaus, ja sitten kansallinen maastotietokanta, eli KMTK on tehnyt myös oman soveltamisprofiilinsa. Ne on aika erilaisia kaikki. Tässä on KMTK. Tässä on KMTK, nämä metatiedot nähdään, että siellä on hyödynnetty kirasanastoa, julkisellinen yhteistä sanastoa ja ei koodistoja vielä. Ja Inspire on liitetty nimiavaruudeksi, eli täällä viitataan myös sitten Inspire-direktiivin, Inspire-tietomäärityksiin. Tämä on aika olennainen itse asiassa ominaisuus näissä kaikissa välineissä, eli me voidaan aina viitata johonkin kansainväliseen tai kansalliseen referenssiin, jos näin halutaan. Harmonisoimattomalla soveltamisprofiililla tarkoitetaan sitä, että kun ollaan tuossa juuri tuossa ID-näkymässä, eli noin nimiavaruudet näkyy tuossa, eli KMTK, niin nämä on todellakin kaikki vain KMTK itsensä tänne viemejä asioita, eli rakennuskin on tässä vaiheessa vain KMTK määrittelemä. Mutta sitten kun tätä ryhdytään harmonisoimaan, niin todetaan varmaan aika nopeasti, että nuo rakennuksen arviolta 25 ominaisuutta, suurin osa niistä on varmaan sellaisia, jotka pitäisi olla tämän rakennetun ympäristön RAK-alkuisia tai jotain muuta. Eli tämmöinen jumppa tulee tässä vastaan vielä. Ja tuolla esimerkki siitä, miten KMTK:sta tai mistä tahansa muusta määrityksestä voidaan tehdä näitä kansainvälisiä referenssiviittauksia. Eli on tunnistettu, että rakennuksen osa, niminen luokka, sitä vastaisi Inspiring Building Part, ja linkki toimii. Eli tuolta pääsee todellakin sitten, silloin kun se linkitettävä aineisto on fiksusti tuotettu nettiin, niin pääsee katsomaan, mistä on kyse. Sitten viimeksi tämmöinen harmonisoitu, tai vielä alkutekijöissä on oleva, mutta kuitenkin kaava, eli kaavan soveltamisprofiili. Hyvä esimerkki siitä, miten ristiin juuri käytetään näitä eri
valmiita määrityksiä. Eli meillä on tässä rakennetun ympäristön maankäyttöpäätös luonnollisesti luokkana. Sillä on ominaisuuksia, jotka ovat sekä JHS, eli tästä julkisalan yhteisestä kirjastosta, kuten nimi, ja sitten sieltä löytyy lainattuja ominaisuuksia muun muassa tiedonhallinnan kirjastosta. Mutta vielä tässä vaiheessa myös paljon kaava, nimiavaruuden omia määrityksiä. Kaikki se, mitä tällä hetkellä näistä välineistä, tietomallit, sanastot, koodistot, suomi.fi löydätte, on käytännössä vielä luonnosasteella. Eli meillä on vasta tulossa tämmöinen hallintamalli tämän vuoden aikana, joka sitten määrittelee sen, että mikä on se virallinen hyväksymisperiaate ja menettely näille asioille, että voidaan tänne oikeasti ryhtyä tuottamaan voimassa olevaa aineistoa. Näin. En kyllä katsonut kelloa hetkeäkään, että en tiedä, onko minulla aikaa jäljellä, tuskin taisin pitää sen vartin aika hyvin. Onko kysymyksiä? Pitäisi olla, että oli niin nopea läpijuoksu, mutta todellakin aiheeseen voidaan palata. Eli jos joku teistä haluaa tarkemmin tutustua näihin, niin voin tulla ihan paikan päälle eri organisaatioihin pitämään esityksiä aiheesta. Kyllä, se on täysin mahdollista.